soita, niin mä kerron sulle ne kaikki 50 formaattia. Tosi moni tyyppi postaa someen tosi randomisti sitä sisältöä. Ja sitten tavallaan, jos sä katsot vaikka TV-ohjelmia, mitä siellä on tapahtunut, on se, että sulla on tosi selkeät raamit, formaatit, konseptit niissä ohjelmissa. Haluatko miljonääriksi? Sä tiedät heti, mitä siitä on tulossa. Sä tiedät, että siinä on se kaveri, joka kysyy niitä kysymyksiä. Sä tiedät, että siinä tulee ne 4 vastausvaihtoehtoa ja sulla on ne oljenkorret siitä käytössä. Sulla kasvaa semmoinen odotusarvo sitä aihetta kohtaan ja ehkä odotat jo seuraavaa jaksoa. Ja toi ilmiö alkaa näkyä somessa. On tosi paljon vaikka YouTubettajia, kenellä toi koko heidän niin kun kasvattama suosio perustuu siihen, että ne on onnistunut löytämään tämmöisen tosi toimivan formaatin, jota ne vaan toistaa aina uudella mausteella. Mä kannustasin tosi vahvasti kehittämään, löytämään näitä sun omia formaatteja. Ja se mikä tässä on hienoa tässä somessa, niin kun pyörää ei tarvitse keksiä uudelleen. Tiedätkö, että noita valmiita toimivia formaatteja, niin mulla on itselläkin tyyli joku 70-80 erilaista formaattia tallennettuna puhelimeen. Semmoista muottia, mitkä toimii, reseptiä vähän niin kuin. Jos mietitään nyt vaikka muutama esimerkkiformaatti. No yksi voi olla tämmönen puhuva pää, toinen formaatti voi olla semmonen, että analysoidaan jotain, eli silloin tohon mun pään päälle tulisi jotain grafiikkaa, tekstiä, nettisivuja, jotain mitä mä analysoisin, niin tulisi tohon mun pään päälle. No sitten meillä voi olla semmonen formaatti, että mä esitän 2 hahmoa, henkilö A, puhun tänne suuntaan, henkilö B, puhun tänne suuntaan, niin leikataan yhteen. Meillä voi olla erilaisia listoja, niistä ihmiset tykkää yleensä tosi paljon, tai toiset on semmoiset tosi selkeät, miten teet asian X. Mä en tiedä, onko se vaan se, että firmat ei niin kuin ole hiffannut että noissa formaateissa olisi aika paljon potentiaalia. Eikö ne tiedä vai eikö ne usko noihin, mutta jotenkin mä näkisin, että tossa olisi varmaan yksi semmonen, mistä niin kuin suomalaisilla firmoilla olisi ihan tosi paljon otettavaa.